Ja tervetuloa taas uuden Red Dead Redemption seikkailun pariin. Viime kerralla me pelattiin erikoinen chapterin aloitus Guarmassa. Guarma oli saari jossain Kuuban lähistöllä. Oli viidakkomaista meininkiä ja siellä sodittiin niin hitosti. Siitä episodista ei kyllä jäänyt käteen mitään muuta kuin se, että piu, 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 piu. Ja sitten me päästiin pois sieltä, mutta tämä on tosiaan chapter 5. Ja chapter 5 oli ilmeisesti tosi lyhyt verrattuna moniin muihin chaptereihin, mitä tässä ollaan pelattu, niin tämä on ehkä sebi pian jo päätöksessään, mutta nyt me lähdettiin seilaamaan Guarmasta viimeksi ja nyt me rantaudutaan jonnekin ja katsotaan mitä tapahtuu. No niin, let's go. Dear Uncle Pakitus, Pakitaki, Pactus. Where are we at? Ollaanko Saint Denisin lähellä nyt? Thank you, boss. Aivan henkilökunta saattoi meidät turvallisesti maihin. Köh. Olemme Van Horn Trading Postilla. Täällä on Saint Denis, missä oli... Ei! Ed Horse, mitä helvettiä. Kiitos Ed Horse. Poor Ed Horse, subas vielä. Voi, mä en vaihda sua ikinä mihinkään. Etenkään nyt, kun sä vielä subasit. Kiitos Ed Horse. That's my girl. Good girl. Tervetuloa subitiimiin Ed Horse. Olen niinku Ed Horse ja subas Twitchissä. MVP. Good girl. Se maksaa takas nyt ne kaikki... rusinakeksit, oatcakesit, mitä mä oon sille antanut. Kauran rusinakeksit. Okei, tosiaan se Dennis on täällä. Me lähdettiin sieltä vähän ikävissä tunnelmissa. Saa nähdä, törpätäänkö tyyppeihin, jotka muistaa, mitä tapahtuu. Tervetuloa Van Horniin, satamakaupunniin. Pitääks me ei nyt ottaa tosta vaan hepottia lähteä Shady Belleen seuraavaksi? Pitääks tää nyt meinaa? Se on meidän tehtävä. Jos me vihellä. Your horse is lost! Ed Horse, missä sä oot? Hello girl, Hungarian half-bred. Vähän on isokokoinen hepotti. Tapu. Sä et oo mitään verrattuna Ed Horseen, muista se. Toivottavasti Ed Horse löytyy vielä. Mulla on ikävästä. Take it easy girl. Good girl, onks mulla mitään mitä mä voin antaa sulle? Omena löytyis täältä. Mm-hmm. Plus honori hepan kanssa. Lähti väärälle reitille. Joo, takas täällä. Kuorma on selätetty. Kauhee kuorma kannossa. Ei toimi. Mukava olla takas. Ei sopinut se trooppinen ilmasto meille. Meidän naama oli ihan punainen, se oli palannut. Ja nyt on kaunista musiikkia. Ihan kuin Minecraftin kränkkäis auki ja pääsee kuuntelemaan. Mä vähän pahoin pelkäsin. God damn it. Oli liian korkea pudotus. Liian iso hevonen mulle. Korkea pudotus. Ei, missäs kaikki nyt on? Anyone here? Search both floors of the mansion. Bourbonia. Mun luuttihan on kadonnut. Tänne on jätetty kirja. Ennen kuin luetaan se, niin tietäkö mikä mua ressa? Se, että mulla on lähtenyt mun leet-rahat. Mulla oli leet-massit. Ja nyt mulla on 450. En tiedä, toivottavasti tulla sieltä Guarmasta. Mut miss mun leet-rahat? Ja kaikki, mitä mä oon luutannut miljoonia ihmisiä, saanut niiltä kaikki nämä ginit ja tupakat ja chewing tobakkot, niin nyt täällä on vaan muutamia juttuja enää jäljellä. Harmittaa. Cocaine gum. Käy. Sad person. Tuossa on kirja, jonka mä haluan lukea. Mä haluan ensin ton purkan. Take. Miksi on niin vaikeeta ottaa? Ei summa. Ootas. Nyt kokeillaan tätä taktiikkaa. Joo, toi helpottaa huomattavasti. Okei. Okay. Se antaa mun ottaa sen tuolta, mut sit se ei anna. Nyt mun pitää inspektaa letter, mut mä en saa tuota purkkaa tuolta laatikosta. Se on näköjään mahdoton tehtävä. Se on liian kaukana mun käsistä.
mä haluun sen purkan, mä oon Loot Goblin peli, älä tee tätä mulle. Mä voin hypätä tän pöydän päälle, mä sekoon. Inspektataan letteri sitten varmaan, eli luetaan kirja, mikä tänne on jätetty. Onkohan täällä kerrottu, mihin on mennyt? Dear Uncle Tacitus. Tacitus. I do so hope you enjoyed your vacation. Lucky you, leaving like that. And you always suggested you were too old for travel. I hope you and your cousins enjoyed yourselves. Me and your grandnieces have decided to take a trip of our own, as the place has become so dreary and godforsaken in your absence. We've gone to visit relatives. From my daddy's side, you are not yet acquainted with them. In Lacay, a small village just north of Saint-Denis. It's buggy and muggy, but apparently neither is too bad at this time of year. Please come see us when you can. Yours sincerely, Caroline. Well, thank you, darling niece Caroline. I guess I'm coming to see you in Lacay. Milton keeps sending us back every day to search this place. There quite clearly isn't a gang of outlaws held up here. Pinkertonit! Look, those are fresh footprints. Looks like someone might be here right now. Sure, someone is here. There's always someone everywhere. Well, let's look around then. See if we can find something for Mr. Milton. Mr. Milton, I'd like to find a poison snake for him. That's enough, Mr. Johns. You take Mr. Bunter and search around back. Mr. Orley, let's head inside. Selviks mä mun kokainipurkkaa? Miks mä en saa sitä? Stealth kill, stealth kill. Loot. Saadaanko siltä ase? Hei, tiputtiks jonkun aseen maahan? Pick up. Siinä oli jotain. Pick up. Ei, ei sitä ukkoa. Älä sitä ukkoa. Hirvee meteli. Pick up. Se ulkona se tyyppi. Onko se yläkerrassa? On yläkerrassa. Nyt me hoidetaan se. Mun on saatava mun luuttitavarat. Tämä on täysin sen takia, että mulla on luuttihommat tässä käynnissä. Mä muuten lähtisin täältä niin sanotusti ovet paukkuen, joka on siis väärin. Pitäähän nää oikeasti tappaa nää tyypit, sen nyt on ihan selvä. Jostain syystä nää vaan tykkää tuijotella seiniä ja jotain tämmösiä random. Perkele! Tulkaa vaan ylös. Tulkaa vaan. Helppoa ja kiva. Ei selvitty hiili, ei ollut hiljainen siivous niin sanotusti. Okei. Okay. Täällä on joku kirje kans. Luutotaanko me tää? Mitä me luutattiin tossa? Aha, me luutattiin toi äijä, mut joku 5 metriä siitä. Onks tää joku kirje, mikä me voidaan lukea, vai onks toi vaan joku roska? Pick up Pinkerton. Noi. Hyvä. Onkohan täällä mitään muuta, mitä me voidaan pick up Pinkerton? Täällä jotain tölkkejä, kilisee ja kolisee. Onko täällä mitään? Tupakkaa. Sitä tarvitaan Deadeyeta varten. Pakko ottaa. America Cardset. Ollaan myös jotain noita kortteikin löydetty tässä ajan saatossa. Näitä on kyllä tullut hirveästi katottua. Mutta näkee jotain collectibleja. Täällä jotain. Tääkin on tyhjätty. Onhan täällä vaikka mitä. Pakko luutata nyt. Meillä on, ei ole mitään kannossa. Lisää kortteja löytyy. Se on lukittu se ulko-ovi tai partsin ovi. Hyvä. On tommosia tupakkatarot kortteja kyllä. Gun oilia, hei. Tämähän on hyvä. Mehän ei tosiaan käytä tota gun oilia ikinä. Kun ei me ikinä muisteta tai ei tää huoltaa meidän pyssyjä.
Täällä on nyt se purkka edelleen haunttaa mua, mutta ehkä me päädetään ilmaista kokainipurkka. Unless. Ei tätä meidän luutattu vielä tätä sälli. Let's go. Hat. Otetaan hattu. Ei hitto, taas tämmönen goofy ass. Goofy ass Charlie Chaplin hattu. Kumpis näistä pyssyistä oli parempi? Mulla oli tämmönen entuudestaan. Warren Cutlerman revolver. Mistä mä tiedän, kumpi on parempi? Siinä on tommoset speksit, speksiröiset. Tää on kyllä varmaan... Onko tää parempi? Ehkä tää on parempi. Mä kliinaan ton. Pitäis olla joku helpompi keino verrata noita aseita sen, kun mä poimin ne. Akkurasu oli tässä kyllä korkein, se on hyvä. Mennään tällä. Mun ammuskelutaidolla sillä ei ole varmaan oikeesti mitään väliä. Tossa olisi joku kello. Yes, sit saa rahaa. Mä tiedän, miksi tämmönen on jätetty tänne. Thank you. Okei, nyt me ollaan varmaan katsottu kaikki täältä sisältä. Nyt pitäisi ottaa hepotti, joka on tossa. Mä mietin, onko täällä ulkona vielä jotain. Hetkinen. Onks toi Ed Horse? Ei kun toi on se, mikä mulla on se uusi hevonen. Toi tuolla oli niiden Pinkertonien. No mä mietinkin hetki, eihän toi nyt Ed Horse voi olla. No ei täällä varmaan muut. Lähdetään menee. Lakau oli se paikka, mihin meidän pitää lähteä. Tonne. Sinne siis. Mä haluaisin kiintyä liikaa tähän hepottimeen, kun meillä olisi ponitti Ed Horse tuolla jossain ihan yksinään menemään. Menee tuolla pelottavassa aavassa, kylmässä maailmassa. Aha, pelin oma kutskene. Kohti lakauta. Lakastaakohan täällä lakaussa? Tää ei näytä kovin asutulta myöskään, mutta... Onks ketään kotoa? On tuolla! Hello! I am back! Tunnistatteko minua? Mulla on uusi hattu. Pearson! Oh, you're alive. Just about. Come inside. Come on, it's raining. Hey, everybody, look who's here. How y'all doing? Hey, how many are you? Hey, Arthur, they got John. Good to see you. Yeah, he got arrested. He ain't hung yet? Not yet. They moved him to Sisica. He's been working on training. Howdy. Heti ruokapatojen ääreen. Ihana tervetulijainen. Mrs. Dutch. Siinä oli Mika. Oho. Dutch. Yhtäkkiä. Ihan erinäköisenä. Meillä on tunnista. What happened? Can somebody give me a cup of coffee or something? It was Mrs. Adler who saved us, Dutch. After the robbery in Saint-Denis, she got us away from the camp before the Pinkertons turned up. Then Mrs. Adler and Mr. Smith drove away the degenerates of her living here. Mrs. Adler, we owe you. Yes. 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 Thank you. It's been real hard, Dutch. We've been surviving, but only just. What we gonna do? Things have been tough. There ain't no doubt about that. Trust me. I am gonna get us out of here. This ain't over. Ain't none of you folks interested in our adventures? Guess we're more interested in escaping the hangman on our tail? Cheerful nymph of the prairie, wasn't you, Abigail? Oh, sure. My fair heart jumps for joy when I set eyes on you, Micah. We buried Hosea, Dutch. Charles and I stole his body from the law one night and gave him a proper burial. Rip Lenny. Mm-hmm. Yeah. Well, here you is. Well, I asked everyone I could find, and eventually someone knew, said you fools were out here.
shit! Give me a drink or something! Get your own damn missä drink! Mihin ne hävis? In our absence, Mrs. Adler here has been looking after things. Now sit down. This is Agent Milton with the Pinkerton Detective Pinkertonit. Agency! Pinkertonit! On behalf of Cornwall, Kerosene and Tar, the United States government, and the Commonwealth of West Elizabeth... Here we go. We are here to arrest you! Varmasti olet! Give them to a count of five, then give them everything. Actually, kone, kivääri, konsu. Ask everyone you could find, did you, Bill? Mihin me ollaan nyt menossa? Hello, Sadie. God damn it. Molotov koktaileilla. Moro, konsu laulaa. Milloin sit loppuu kudit? Okei. Okay. Etulla on taas tuplapyssyt. Tervetuloa. Ja vanhat kledjut päällä. This way. There's a trap door into the other house. We can try to flank them. Oho, flankille. Okei. Meillä on lurkkerin rooli tässä. Toivottavasti ne ei nyt saa ketään hengiltä tänä aikana, kun me täällä hiipparoidaan. Quick, Arthur! Konekivääri ukko. Okei. Okei. Paljonhan sulle maksetaan tästä, että olette niinku tappamas meidät kaikki. Nyt vittu riitti! Hoidetaan. Kiitos peli, kun kerrot, että mun pitää tehdä päähän näitä tyyppejä. En olisi muuten tiennyt. Hän on tosiaan 30 tuntia vielä tähdännyt päähän. Ota pyssy. Sitten Dead Isla löydetään tuolta tyyppi. Tossa on tyyppi. Tosta löytyy tyyppi. Kaveri yritti sniikkailla. Rippistä. Hitto, teitä on muuten monta. Hoituu. Yks, kaks. Puun läpi. Täytyy seurata Sadieta. Tännekö me mennään? Joo. Jesus. Go to the Maxim gun. Isolle pyssylle. Minigun. Tynyjä räjotellään. Paljon näitä muuten oikeesti on? Mitä hittoa? Kuka näillä on vastuussa siitä, että nää tuli meidän perästä? Oliko se minä, kun ratsastelin tänne, vai oliko se Dutch vai? No niitä oli pari. Wow. Okei. Okay. Arthur vetelee viimeisiä. Vähän köhitän. Eikä meihin osu. You okay, son? Sure. We ain't been back for more than a few days. What do we do, Dutch? Clearly we need to leave. It'll take them some time to regroup. Mr. Pearson, Miss Grimshaw, start packing up. Me nyt viedään meidän leiri. Get out of here.
Go scare off any scum still loitering about. We need a couple of days. Now, please, gentlemen. Sure. What next, Dutch? We just need some time. I need some time. Now, we can't go east, because then we'll be in the ocean, so we're going to have to go north, I guess. Oh, here's that. I just need somebody to buy me some goddamn time, one of you. You'll figure it out, boss. You always do. What are you going to do about John, Dutch? John? He's in jail. Well, we'll get him. Abigail, just not yet. Hey, that John is here, Sakatoli, my one. Come to that. Dutch! Not now, Mesa. Not now. I'm begging you to. Joo, totta kai me hoidat. Joo, me hoidat. Totta kai me hoidat. Niin kuin aina. Me aina hoidetaan näin. Do something. Course my horse. Okay. Not Ed Horse, though. I don't know where Ed Horse is. Yes, now. Give me a Doyle's Tavern on Million Avenue. Million Avenuelle. Okay. Tyypit. Enkö päässyt luuttaamaan? Ymmärrättekö, kun mun luuttaushimot on äärimmäisen korkealla? Piha oli täynnä äksiä. God damn mess. Everything. Not sure what happens next. Whole thing has been hard on all of us. Most of all on Dutch, who seems half crazed by all we gone through. Hetkinen. Ed Horse? Se oli Ed Horse, mä en uskonut. Toi on mun uusi. Mulla on ollut ikävä sun. That's my girl. That's my girl. Take it easy. Mwah. Vähän vielä. Se on ihan superliikainen, kattokaa. Mä arsin tosta, niin tuli vaan ihan uuden värinen. That's better girl. Mulla oli ikävä sua. Hei, sä olit uusi tulokas. Mitäs me tälle tehdään? Annetaanko me tämän herran jumala, että on koko ero? Mitäs me tälle tyypille tehdään? Mä oon taas nyt olla siinä. Ed Horse it is. My love. Sitten ois toi Dutch missioni tossa. Sitten täällä ois saluuna hommi. Professor. Ehkä me käydään nyt tekemään toi Sadie-homma. Mä en jotenkin tuota Dutchin jaksa yhtään. Mä en tiedä miksi. Joten mennään tonne. Hei, mulla on saatu meidän rahat takas. Mä oot 700. Joku oli jostain merenpohjassa sit kuitenkin onkinut vai? Oho. Ei kun hei, mehän lähettiin ne karkuun sillä varmaan ilman meidän geareja kuvitteellisesti, niin siksi meillä on niitä nyt. Here we are. Toivottavasti täällä ei ole ketään tyyppejä, jotka olisi vihaisia meille. Muistelee jotenkin pahalla tapahtunutta. En tiedä, tarviiks mulla jotenkin varpaillani täällä St. Denisissä nyt. Hope not. Mut kaikki on taas hyvin. Meillä on omat kamat. Meillä on oma Ed Horse. Vai se nyt alkoi myräkkä. Se ei oo kivaa. Hetkinen. Onks täällä se sähkötuolin testaustyypit nyt? Moro. Onks tää se sähkötuolin testaus vai mikä täällä on menossa? Professor! Nyt katsotaan tää. Nyt mennä... Toimiks tää nyt vai ei? Onks tarpeeksi tehoja? Se on hengissä vielä, siinä kävi just niin, että ei... Nearly dead! On tosi humania kidutta. Ehkä salama iskee nyt siihen, se kuolee. His life may have
You, very peaceful. Kuoliks mä? Tai siis mä, tää professori. Ei juman kautta, mikä juttu. Seem overly humane to me. I think it's mighty fine. Saatiin siitä. Se kuoli. Joo. Ukkosmyräkkäkin meni ohi ja... Rip professor, kaikki se työ ihan turhaa. Mä en saanut siltä mitään rahaa tosta. Ei mitään. Se oli täysin turhaa. Mä vaan menetin rahaa, kun mä maksoin niitä juttuja ja matkustelin ja... No siinä olisi nyt tommonen patentti siihen. Ehkä me voidaan joskus myydä tää jollekin. Ehkä siitä sit saadaan rahaa. Täällä on nää mun pöllimät moonshineit ja... No eiks toi nyt oo kuollu? Se on varmaan... Kyllä näyttää siltä, että se olisi ehkä kuollu. Are you okay, boss? Mä otan nyt aseen esiin ihan vaan katsoakseni. Joo, ei tuu punaista. Se on kuollu. Selvä. Nyt saatiin tämäkin saaga päätökseen. Mä halusin nähdä sen ja näin sen. Selvä. Sitten mennään sinne saluunaan. Ja selvitetään, miten me pelastetaan Johnny. Hetkinen. Ajaa vaan yli toi! Kai. Are you okay, mister? Haberake pihinä. You don't look so good. Joo, en varmasti, ei kyllä tunnukaan se. COVID-99. Mä en näe mitä. Klassikka. Kyllä tää tästä. Räkimällä ratkee. Sure. Sure thing, bud. Totos toi on hyvin, se oikeesti vie mut lääkäri. Enpä ois uskonut tätä. Surgeon. No niin, mitäs nää antaa? Mitäs tota hoitokeinoja täällä on ollut 1899? Howdy ho. Moro. Röhkrää, voisit seesata. Can I help you? I need a doctor. Oh, just one second, sir. Come in, pal. Come in. Hei, on hirveesti jonoa näköjään ollut tähän aikaan. Mister, I need some help. And so it seems. And that's doctor, mister, to you. I'm sorry. I was joking. Look, friend, I don't mean nothing, but you got money? Totta kai mulla on rahaa. I mean before I start treating you, cause I got a family. Yeah, I understand. Here, let do you? Sure. Thank you. Now, what's wrong? I mean, what appear to be the symptoms? Well, I think you've heard them. I'm coughing. Is there any blood? Sometimes. Okay, now here. Breathe. Rohisee, rohisee. Itto, minkä näköisessä kunnossa me ollaan. Let me see your tongue. Say ah. Ah. Vähän larppaamaan mukana. Okei, okay, ei muuta kuin buranaa. Ja tota, tarviko saikkulappuun kirjoittaa? It's not good news. Well, I guess that.
You got tuberculosis. Tuberkuloosi. Really sorry for you, son. It's a hell of a thing. Tubars. You're real sick. You. It's a progressive disease. And you'll be. Now the best thing is rest. Let's live out that. No way. Somewhere warm and dry and taking it easy. Now, is that possible? Sure, I can just take my winters in my country club in California. No, it's not possible. Lääkäri pistää piipuksi. Well, like I said, I'm real sorry. Yeah, well. Yeah, wait, wait. Let me get you a little bit more energy today. Monsteri suoraan suoneen. Noniin, saatiin diagnoosi loppupeliin. Meillä on YouTuber. Aika paha tauti kyllä toi tuber. Tubetta, tubetus, you know, YouTuber. Damn. Pakko kyllä nyt tutkasta, että milloin tuberkuloosiin löydettiin hoito? Hoitokeino löydettiin 1882. Mutta kyllähän siihen vieläkin porukkaa tosiaan kuolee. No edelleen siis ihan merkittävä terveysongelma. Vaatii paljon hoitoa. On antibiootteja, antibioottien yhdistelmiä. Tuberkuloosi on erittäin vastustuskykyinen tavallisille antibiooteille. Joo, siis sinänsä hurjaa, siis Suomessahan ilmeisesti on nyt alkanut tuberkuloosi taas leviämään, koska tuberkuloosia varten ei ole rokotettu enää, mun käsittääkseni, ihmisiä pitkään aikaan, mutta nyt sitä on alkanut taas leviämään, koska siihen ei ole rokotettu. Eli tälläkin hetkellä joku voi olla Arturi in real life. Googlen mukaan aikoinaan, kun tämä peli julkaistiin, niin tuberkuloosi Googlaukset lisääntyi aika roimasti. Siisti ajatella, miten niinku, se itse asiassa tulee tapahtua aina kaikissa, kun jotain elokuvia sarjojakin tulee, jos siellä on joku juttu. Esimerkiksi kun Squid Game tuli, niin Google tarjosi, kuinka paljon on niinku ne, se Korean rahayksikkö. Niin se summa, mitä siinä Squid Game-ohjelmassa oli se pääpalkinto, paljon se on dollareissa ja euroissa, koska ihmiset vaan googletti ihan sikana sitä, että minkä arvoinen se on se palkinto siinä Squid Game-ohjelmassa. Ja mullekin on vain YouTuber-kuloosi. No, tää oli harmillista. Toivottavasti me nyt selvitään. Pitäis vaan rentoutua, mut. Ei voida muuttaa, mitä on tehty. Two bars. You have it in you, I can tell. He didn't have a choice. He was good and he did good. Päästä mut pois, mä haluin juosta. Mä en halua enää kävellä. I understand if you don't want to help me, but I think of you often. Rip Marianne. Kerrotaanko mä sille, se vaan huolestuu turhaan. Ei ottaisiko se meidät sit säällistä takas? Hetkinen. Nyt meikä mandariini näkee omiaan. Kai tommonen Petteri punakuono täällä noin weird. Tässä jos olisi ollut low honor, niin toi edellinen kutskene olisi ollut erilainen. Juu, varmasti. Sadie. Where is John? Pienellä köhällä. Tupakka yskä. Any problems coming in? Nah. Guess they know now we ain't in the city. Who, Mr. Milton's friends? Yeah, they've had patrols out ever since you boys disappeared. Well, at least you're alive. For now, yeah. What happened in, Guama? Yeah. Nothing nice. What happened to Dutch? Because he seems... I don't know. Seems as... Näyttää siltä, että se on ihan pihalla siitä, mitä tapahtui. Began happening years ago. Jutut ei ole Dutchin käsissä enää niin hyvin. Se on mun ennustukseni. I ain't quite sure.
What happened here? I started gathering people up as best I could after you boys left. And John, you know that part. I do. And Hosea? So that too. Ja Lenny. Älä unohda Lenny. Lennykin menehty. Body out as well. Ai, siitä tuli heti Lenny maininta. No hyvä, että se on haudattu. Heti kun kysyi, niin kyllä se Seidi vastasi. Mutta toi yskämeininki ja huonot olot ei tuu jossain vaiheessa tielle sitten. Jossain tosi tiukassa paikassa se olisi tosi nihkeetä, että sen takia koko jengi vaikka vaarantuu tai muuta vastaavaa. What's your plan here? Well, I figure before we do anything, we need to make sure John's even still at this prison. And how do we do that? We need to get up high enough to get a proper look at the place. What? It's on an island, ain't it? Unless you're planning on learning how to fly. That's exactly what we're gonna do. I found us a hot air balloon. Kuumeilla pallo. Now, tähän maailman aikaa. Whatever you call him. And what? He thinks we're just in it for a lesson. Bit of a tour. He's quite the character. I think you'll like him. You know, I'm impressed. You really stepped things up, ain't you? Hey, we didn't know if you was even coming back. Whole thing hit folks real hard. You can see it. Karen's gone falling fully into the bottle. Strauss is a bag of nerves. Swanson, well, Swanson's actually gone and cleaned up his act. Reverend oikeesti. Parantanut. I'm just happy you boys were able to find us. Javier said he got the letter I left at the post office. That was a good idea. Until the Pinkertons showed up. Oh, by the way, I've been hunting O'Driscoll boys. Killed two of the sons of bitches at a campsite last week. Oh, she a beauty, ain't she? From here on the ground, yes. Näyttää ihan joltain. Näyttää siltä, että mä en luottaisi tähän. Mr. Bullard. Ah, Mrs. Adler. It's good to see you. Good to see you. Ah, this is my friend I told you about, Mr. Morgan. Ah, yes, Arturo Bullard. At your service, sir. At your service. Arthur Morgan. Well, it's a nice, fresh day for flying, sir. A day like today and Icarus would have made it across the sea. Ha, ha, ha. Have you ever flown before, sir? No. Oh, it's quite a thing. Quite a thing. Siistit lasit. Näyttää ihan siltä Sonicin Jim Carrey-hahmolta. Mikä se nimi on? Robotnikki-koso. Where is she coming? Ah, well, women can't lasit fly, lähti. Sir. Are you insane? Whoa, okay. Oh, no, sir. Does terrible damage to them, to their vapors. I thought everyone knew about that. Why, a delicate flower like Mrs. Adler? Heavens above or below. Ah. Where'd you find this guy? I told you two would get on. Are you sure about this? Certain, sir. Quite certain. Mrs., let us away. Wish us luck. I've only crashed twice. Now, pull on that rope. Vaan kahdesti. And hope for the best. You boys have fun. Mä haluun mennä. How did you get out of this? No way, Jose. Nothing to be afraid of, Mr. Morgan. Ylös vaan. Right. Time to catch a few vapors of our own. Vape mainittu. Overcast, but I'm expecting some good wind once we're high enough. We should still have some decent views over the river. Now, one hates to be coarse, but on the subject of ablutions, liquids over the side, solids, do your utmost to levy the situation until we land. Okay, Mr. Bullard. I had a client once who fell foul to a rotten oyster on the ascent. A decidedly harrowing experience for all involved. Joku oksentanut tää kyydissä. Keep going, sir! We need to get up above the clouds. Näin korkealle. Stunning up there, you'll have seen nothing like it. Enpä olisi osannut kuvitella, että kun tänään käynnistän pelin, niin päädyn kuumailmapallon lennolle. Pilvien läpi. Mitä se meidän tubari tykkää tästä ohuesta ilmasta näin korkealla? Ollaanko me oikeasti joku nyt? My God. Yes. Heavenly indeed. Quite remarkable, isn't it?
Feels like we have a nice westerly wind, so keep her around this height. Mitähän näillä korkeuksilla pysyä? This particular vessel is state of the art, sir. Imported from Europe. Euroopassa osataan rakentaa näitä. These on this side of the pond. So long as it works. Sure, you shouldn't be doing this. Oh, not at all. A child could operate this with a little supervision. No vaan vedetään tota. Joo, totta kai. She did, did she? Mispäin karttaa me ollaan nyt? Ahaa, ollaan menossa tonne. Sieltä tosiaan ollaan nyt menossa hakemaan sitä Johnia. Ollaanko me näin lähellä vasta? Onko tää näin pitkä tää matka? Vielä on vähän pilvien yläpuolella. Mä oon liian alhaalla varmaan. Arthur and Arturo! How perfect is this? My mother was a keen student of the Italianate. My brother's called Baldessario, so you could say I got off lightly. Look, I'm trying to concentrate here. Whoa there, no need to go any higher. Did you breakfast in the city this morning, Mr. Morgan? En oo, mä kävin vaan lääkärillä. Well, I have a boiled egg in my pocket here that you're very welcome to. I think I'm all right, thank you. Recalling the ablutions discussion. Well, just say the word. Maybe ease off the throttle there, sir. Siis mä en tiedä, miksi me mennään täällä kuumeimman pallolla. Toisaalta varmaan se Johnny sit napataan tänne kyytiin ja näin, mutta tota... sama mahitain tapa liikkuu. Mä oltais voitu ottaa tosta vene. Mennä pyssyt ilmassa. Ei, mutta ei kysytty, Mr. Bullard. Mrs. Adler thought she'd surprise me. Ah, a very nice woman. And no shrinking violet. Definitely not. I prefer slightly more feminine attire on a lady, but variety is the very spice of life, as they say. Or is it, though? Did you know they locked up the man who wrote that in a mental asylum? I did not, Mr. Bullard. See that building up ahead on the island? That's the infamous Sisica Penitentiary. Boy, we shouldn't fly too near to it, though, sir. Sorry, we're going in for a closer look. What do you mean? Sä et tainnut tietääkään, mihin sä oot nyt sitoutunut. Mr. Morgan, please, this is most irregular. Well, you want a happy customer, don't you? Look, this isn't funny now. What on earth are you doing? Me haetaan the guards are bound to spot us. John haetaan. They won't care if we stay high enough. I'm just looking for a friend of mine. A friend? Poor bastard has a habit of being in the wrong place at the wrong time. I heard they got him working the fields in a chain gang. Dear God. Näkyykö Johnia? Orja työnä siellä. Tää on liian korkealla. Well, this is most unusual. Relax, Mr. Bullard. Here, take over. Keep us well away. I'll do my best. Philly isn't it just... you know. Should we, think about heading back? Älä nyt vielä innostu. That's not him. Tiukka kuri ainakin tuolla. Lintu. Mitäs toi zoominappulaan? Post. Yeah, ikävä juttu. Älkää ampuko tätä palloa. Mä voisin mun snipulla apua noin.
reach altitude. It's heading northwesterly, so that should take us back to land. Here, God, I'm shaking like a leaf. Shaking like a leaf. Uff, miten ne ei osunut tohon palloon? Toisaalta kai siihen palloon jotain pieni reiki voi tulla, että se pärjää kuitenkin. Lord, my heart is pounding. No vähän jännitystä elämää. I must say, the specifics of this job were not described to me at all sufficiently. Well, it's done now. Sori siitä. Pikku ylläri pylläri keissi tuli. Annisburg. Sure. Good Lord, is that Mrs. Adler? Where? Being chased. Mitä? Hetkinen. Mihin yes. Ongelmiin se nyt on päätynyt? Will there be more trouble, sir? I expect so. I'm starting to rather enjoy this. Voidaanko käyttää tätä? Toimiiko noin kauas? Lol, toimii. Ganoilla on ollut hommaa. Hey, Sadie, up here. You're just in time. Shit, they're old Driscolls. Perkeleen Driscollit. Yes, she does. I think I might. Äläpä nyt jäppää siellä ystäväiseni, anna mä ammun. Ohjaa tätä alusta vaan. Tuleeko niitä vielä, onks siellä joku sen perässä? Näköjään. Okei, se oli vaan hevonen, joka meni sen perässä. Ihan lisää tulee. Deadeye on loppu. Kurja juttu. Most excitement. Mä syön täs nopein. Ihan yhden akuutit kornet. Canned beansit. Eikö riittänyt? Cool toi. Ohi. Se ampuu mua, eikä seini. Lol. Ohi taas. Selkäosumat ei tunnu missään. Oh. Oh no. Poor man. This ain't good. Grab the rope, Zadie. Look out! There's a bridge up ahead! Okay, I'll come down and get you on the other side. No mercy for ya! Power, Arthur! I'm coming, Zadie. Miten se tuuli onkin niin meidän myötänen tässä? Tää on niin epäaito. Ei tää voi toimia näin. Tää menee täällä ku lentokone. Mä vedän. Vedä! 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 Mä edetsin nyt varmasti tässä, kun toi sanoi, ettei naiset voi jostain syystä olla täällä kuumemman pallossa. Tuuli oli meidän puolellamme, Mrs. Adler. Kaas. Noni, menipä hyvin. No enpä ois uskonut, että tämmösen sekkailun pääsi. Meitä ei hirveen vaikea ollut kyllä seurata. These goddamn old Driscoll!
one day? Yksi röögi nopee. Just kill these sons of bitches! No, ota miehet hatsit tosta. Olemme 60-sellä. Behind us. Vittu, näillä on paljon. Paljon näitä on täällä. Aletaan pyssy. Hitto tätä kiveä. Aina on joku tiellä tässä. Avonaisille vaan. Osta. Huonoja uutisia, kaveri. Looks like we made it. Toi Seidi kuulostaa siltä, että sillä on enemmän munaa kuin meiks. Herran jumala, mikä meininki. Nopea luutti, sä tiedät Seidi, kyllä sä tiedät mitä tää menee, sä tunnet, mut you know me, I'm Arthur Morgan, Mr. Looter. Nää täytyy luutata. Meidän täytyy päästä sinne Tahitille vielä joko päivä. Seidi, mä en tuu sinne ennen kuin mä oon luutanut. Vittu, näet tuli paljon. Montakohan tyyppiä mekin ollaan? Mikä meidän kill count on? Miten sä päätit tommoseen ongelmaan? They got Combe, the government. They got Combe O'Driscoll. They're gonna hang him in Saint-Denis. Hang him? Okay. Mm-mm. He's already been tried twice for murder and found guilty. Sure, no doubt he'll escape again. No, he won't, because we're gonna make sure of it. We have our own problems with the law, in case you ain't noticed. Dutch will want to see him swing. Sure, Dutch. He wouldn't even help us with Marston. And our situation is really messed up right now. You know how things is. Bastard's gonna swing. I'm gonna make sure of it. Closely followed by Marston! You saw him? Yes, in the fields. Okay. Orjatyö hommis. Then we go rescue him. Kaikkea pitäisi olla tekemässä koko ajan. A state penitentiary? No, but from the fields, yes, that we can manage. It's well guarded. Guarded, sure, but not behind bars. Tuolla muu jalo on kyllä muna. Jaksat, se on noin raju. That's how we'll do it. Bust him from his work detail. I guess. It's best just the two of us go. The two of us is all there is, anyhow. Good, because two is all we'll need. I'll get us a boat. A little one, and we'll get him out of there. Meet me at Copperhead Landing. Thank you, Arthur. Mitäs jos sä oot? Tai sit mut I heard that. Kyyti. Ai, kato, oli Ed Horse täällä sittenkin. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Ei, tässä on joku herbe. Otetaan tosta. Tuputti sitä tohon noin. Oregano. Pizza night. Noniin. Luutataan noi tyypit ja sit me mennään varmaan tekemään Dutch-tehtävä. Näin lähet jeppäin.